8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja 0. Olkaa hyvä, käynnistäkää auto. Hän on lumipallo 4007. kerta, kun autot on käynnistetty ja tiimit on valmiina lähtemään kohti tuntematonta. Najamaan. Ja seuraava auto. Rampilla on Team Janis Petke. Se sai myös lähtöluvan. Janis Petke tiimi näkee Napia Hyvänen. Dodge Viper rampilla, Black Viper team. Ja siinä Vesa Viljanen ja Marika Kotokorpi miehistönä. Ja sitten hivenen erikoisempi laite tuonne rampille. Team Aave. Auto on Brawler, Mikko Marttila ja Petri Seijesvirta. Ja seuraava auto rampilla on Mercedes-Benz AMG GTS Team Karon ja siellä Henri Kotanen ja Sanna Kotanen. Mustang GT, Ford Mustang GT on Team Velipojat. Tämä Porsche oli Porsche 911 Carrera 2, Gabriel Daniel Hopkins ja Kalle Jaatinen. Team Sansanin Lotus Elise on rampilla tällä hetkellä ja siellä Henrik Katokalle ja Susanne Shavrokov. Ja Joni Ranta Team NSX:llä rampilla tällä hetkellä. Jälleen Dodge Viper. Team Red Snake on kyseessä, Pasi Pörst ja Heikki Vesalainen. Turbolla Leho Pennar ja Alari Pennar. Sitten hivenen erikoisempaa kalustoa. Lamborghini Huracan, Team STC. Tämä muodostavat Rainer Pärnäpuu ja... ryhmänä.
Trumpille yksi erikoisimmista laitteista ase. Tämä seuraavakaan MC Hangover on tiimin nimisen muodostaa Juha Pelkonen ja Samu Pelkonen ja McLaren on autona. McLarenin jälkeen rampille vuoroon Team Ricketts, Raivo Hermelin ja David Vanarets Maseratin perään. Team Jantsin muodostaa Mikko Korhonen ja Jani Hämäläinen. Maserati Levante SQ Gran Turismo tuo auto. Asusteet auton ja tiimin mukaan tiimin nimi on Team Polle. Auto on Mustang GT 2016. Ville Piiranen ja Tomi Kuittinen. M3:lla BMW:llä lähtee Team Grey Matter liikenteeseen ja mutta Esko Arponen ja Sirpa Tanskanen lähtivät nautiskelemaan myös kumipallo 4000 reitistä. Team Kellokoski tiimillä ja autona on Porsche 911. Jälleen lavalla. Lasse Piironen on tuon seuraavan tiimin muodostava parivaljakko Team Pökäli liikkeellä Ferrari Testarossalla.
Ja nämä rapeet äänestää Dynamic Duon autosta, joka on Chevrolet Camaro SS, Jari Venemies ja Matteo Mossa.